Tervetuloa uuteen jaksoon Kasvokalfin. Mun nimi on Allu, kuten varmasti jo tiedät. Tänään meillä on kauden avaus. Eli nyt on monessa päivä tänään 21. mikä on April Suomessa, tammi, helmi, maalis, huhtikuuta. Oma kenttä EGS ei vielä auennut, se aukeaa itse asiassa aukeaa yli huomenna. Joten tänään, kiitos Go Golf, saatiin tulla vanhalla peuralla tänne Peuramaalle pelaa kierros. Ja kun mä sanon saatiin tulla, niin muutama tuttukin naama. Sä oot aina munkaan. Yes, very nice to meet you. Hello, hello. Joo. Ladies and gentlemen. Eli meillä on Raffi Golf ja Miki Rotto täällä. Ollaan ihan fiilistellään meitsin peli, kuvataan pääsääntöistä, etuysiä ainakin pelataan. Odotukset on erittäin maltilliset ja siihen liittyen haastetta. Mä vähän heitin meille betsiä. Ui, arvotaan toistemme! Niin. Joo, tehdään niin. Sille. Okei, okay, hyvä idea. Meidän pitää arvaa toisemme, paljon me pelataan päät kierros. Se kuka on lähin sitä tulosta, mitä se toinen pelaa, voittaa ja sit se vielä häviää. Tarjoaa juomat. Jolla on tulos kauiten sit mitä on arvattu. Miki, haluat sä arvata Antti paljon se pelaa? Voitteko te eka kertoa paljon te yleensä pelaatte, kun en mä tiedä, kun mä oon sadan paremmalla puolella. Vedättekö te nyt niinku 80-90 välillä? Sä vedät 96 tänään, sulla on paskapäivä. Okei. Okay. 96. Sä voit arvaa mulla. Mä ajattelin just sulle kans jotain, mä ajattelin, että 94 äijälle. Damn! Joo. 26 händäri. Ihan tikistä. 110. Ja sä tarjot kaljat. Itse asiassa viimeksi vedin, mutta toi on nyt lukittu. Okay. Mä vedin Porkkala viimeksi 110, että sä oot aika lähellä. Mut nyt tehdään vanha peura, niin se on vähän easy. Mä sanoin, että ajaa kyllä niin tikissä. Se on pelan eniten. Kaksi niin. Kierrosta. Niin. Se on eniten. Niin, mutta tänään tulee raffipäivä niin kuin okay. Antin kanavan mukaan. Jos oikeasti tulokset päättää, ja tästä voi tulla pitkä päivä. Kaikki punaiset. Ei pitäisi olla. Okei. Okay. Joten, otaks me ykkösen mulle? Mä otan ykkösen mulle, koska tää on kauden avaus. Ja koska me voidaan. No ei, se huukkas. Ehkä löytyy. Vamos! Vamos. Ui! Hai! Joo. Mähän sanoin, että äijä vetää tänään. Häh? Mähän sanoin. Toi olisi voinut vaan... No se menee ainakin yli. Hitto, se oli hyvä. Mun mielestä se meni, tai sit vähän yli. Lyöks mä toisen varmuudeksi? Ai niin joo, eka. Tulee kaveri. Joo. Ei! Se oli niin rauhallinen. Kiva toi suoraan edes. Nice! Eiku eka pallo varmaan tuolla ihan oikeaa. Se voi olla, että se löytyy tuolta, mutta mä en jaksa etsiä. Joten mä otin vaan dropin tosta mullaripallo niin sanottu. Kolme. Lähtee pari. Hoho. Okei, ykköskriini. Tänään aukas. Nopee. Kato. Ihan se ei ollut niin nopea. Ei ollut ihan, ei ollut ihan aukusta. Se on paari. Sellaisella paarilla. Siellä on vähän kaikkea. Siellä oli mullaria, vettä ja... Okei. Okay. 141. Vähän myötistä. Rautakasi. Ei millään. Ei riitä millään. Meni. Oho. Se oli ihan hirveä osuma, mutta... Joo, mä muistan. Kuulemma yläfemmat maksaa 10. No, mut se on siellä. Mene. Okei, sinne väylällä. Tiedätkö jotain, mitä me ei tiedetä? Wow. Antti on tuolla noin. Ainakin se on pin high. Pin high joo. Miklo on tuolla. Se on vaikea bunkkerin lyönti. Katsotaan, miten tää menee. Nonni. No päästiin ulos. Sitten Antti.
Okei, okei, sekin on vähän. Mä muistan tän breikin. Nyt mä kyllä haluan pörrän tähän heti alkuun. Se tosi nopeet. Toi ei ollut. En mä olettanut toi noin nopeet. Hyvä tietää. Oi, hieno paa. Come on. Oi juttu! Se lähti ihan niinku... Hyi hitto! 172. Siinä on tekemistä. Mä varmaan lyön rauta nelosesta vastatuuleen. Ihan sama. No. 2. Surkea työntiä putkeen. Ei se midi. Mitäs sul näyttää? 112. Mikä rauta? Eiku pitch. Pitch. Joo. Katsotaan vasta tuuli, mutta. Joo. Hieno. Onko pitta? Mä en nähnyt mitään. Ei mitään haju, mihin tuli aina. Mä luulen, että se on, greenillä. Eli siinä greeni punu ja tonne pitäisi laskea tuohon greenin reunalle. Se on alamäkeä, mä tiedän, tää on tosi nopea. Ei mitään, jarru. Mä siinä viime hetkellä päätin, että mä lyön punch ja sitten oli vähän liian myöhäistä. Niin se lähti tietenkin sit ohkasena. Semmonen kevyt. Pieni myötäne, että jos sä painat semmosen kusiohjuksen kuin tuolla aikaisemmin, niin saat noitten nilkoon. Jee! Wow. Se on siellä puissa. Kyllä se aika pitkällä wow. Meni. Hyvä. Mitäs mulla olisi? 135. Nyt vaan odotellaan ja toivotaan. Oisko hyvä? Ei ne vedot hyvin tunnu, mutta ne menee ainakin sinne, minne mä yritän. Antti on siellä. Mä oon siellä. Tulee, tulee. Ah. Fiilikset tosta. Ei olisi pitänyt ottaa makkaraperun. Ole mitään kärry, mistä äijä puhuu. Ai putteri, nice. Mä tykkään. Kova ja kontekst. Ehkä vähän oikealle. Eihän se... Oh! Tosi niinku tossa lopussa kääntä. Mä luulen, että se on vähän aiemmin. Four. Par. Siellä on pari kaikki, paitsi yksi bogi. Makkaraperunat vai kebab ranskalaisilla? Oi, toi on paha. Kebab ranskalaisille. Makkaraperunat vai kebab ranskalaisille? Kotson. Jallu vai fisu? Kyllä se on varmaan keskiolut. Guinness vai Weissbier? No, tää on ihan selkeä. Tää on puuhöylä. Nokko vai Celsius? Mä tiedän. No Celsius tottakai. Tää on niinku mun nemesis väylät. Yleensä mä painan semmosia soketteja tonne. Ja nyt mulla on niin lähellä tätä. Mä oon vasuri. Mut nyt mä saan nykyään droota. Niin katsotaan. Mä vaan painan rauta kutosen sinne kevyyn. Hirveät paineet ykköskierrokset. Se ei vaan yhtään käänny oikein. No vähän. Oo hyvä. Käte! Näkyy pallo. Ja sä vedit? Se on 70 pinnana. 165, voiko olla? Voi olla. Se on lippuun takan melkein. Mitäs me lyödään sinne? Rauta kutosta. Oisko? Taitaa olla greeni. Tai siinä reuno. Vaikka sanoin, toi tuntui varmaan parhaimmat verot tänään. Se oli niinku
Tuntuu oikeesti parhaimmalta. Hyvä veto. Siellä. Lippu on tossa. Miklu. Alas jarrua, tee jotain. Niin hyvät pinnat täällä. Sit Antti on tuolla. Lähtee kolmonen. Yhdellä sanalla fiilikset. Katsotaan myöhemmin mikä se on. Taistelu. Ei, duffas. Sama sana menee. Se on taistelu. Tulee. Okei, okay, no sä harjoittelet ihan ison käden. Mä haluaisin niinku pörrän. Mä luulen, että se ottaa oikealle. Tos lopussa. Pari. Pörrö jäti lyhkäiseksi. Hyvä oli. Hyvä barsa. Ei hyvä. Ole hyvä meini. Kyllä. Oho. Se ehkä löytyy sieltä toiselta väylältä. Oh, mun revähti selkä. Tuut säkin sinne. Siis äijä niinku oikeesti. All right, 145. Joo. Se tökkäsi ihan kunnon. 50 vetke. Vähän lyhyt. Se on sun kärke. Joo, ja se... Hyvä! Sai joku up and downin. Gang. Minne se meni? Tikkari keskelle päällä. Nice. Ihan älyttömän hyvä. Thank you. Thank you. Tai sit tonne oikealle heittää alle 100 metriä. Kyllä mä raata vitonen pakko ottaa. En mä voi himmailla näin paljon. Joo, se on ihan fine. Ei se niin vasemmalle kyllä pitänyt mennä. Kyllä mä sinne tähtäsin, mä ajattelin, että se tulisi vähän takas sieltä pallo. Nyt ehkä toi traktori ajaa sen päältä. Tosiaan vasemmassa raffissa, mutta sieltä pystyy lähestyä hyvin, kuten tiedetään. Sinne asti, jos sais lyöty, se olisi helvetin hyvä lyöty, jos pitäisi olla ylpää siinä. Niin, mutta tiedätkö se, että äsken kun meni tohon, niin mä en uskaltanut edes niinku lyödä, kun mä en tiedä. Anna laulaa, kato, kunhan se pitää ottaa väli selvää. Eli 89, lipulle, flyer 100. Ole mitta. Go on! Vittu, let's go! Tuntu hyvältä. Tarki laittaa kameraa päällä. Tarvii tommosia laittaa, kato. Se on ihan kiva noin. Let's go! Sä teit just mitä sanoit. Antti, perää sama. Oh, let's go! 2-2. Miks mä en putoin sitä kunnolla vaan? Jää, ei se mitään. Paljon hyvä. 8. väylä ja Miklu heitti nyt haasteen. Mitä jos ei osta greeniä, niin mitä? Jos et osu greeniä, niin saat sähköisku. Se on greeni. Se on ja pysyy. Mene yli. Ei! Joo, loogisesti niinku suora lyönti pitäisi lyödä. Onko mua? Mä käyn kattelemaan mailaa ja kaikkea tiimaksisko jännittää.
On, on. Mene, mene. Eijo! Se oli niin löysä! Onks toi oikee? Okay. Okay. Ai iso! Onks se tosta? Joo, se tulee siitä. Oi herra! Paska peli. Ei se nyt ainakaan olla, se on majaaput, eli vittu sää. Mä oon huolissaan susta. Menee! Hyvä. Left edge. Sinne vaan. Pommi varma! Ja sieltä! Viimeinen väylä. Suuttu jo! Ja se suuttu. Ja no! Ja vielä hyvä laaki. Tommonen. Spuuni käteen. Sinne vaan eteenpäin. Ai vittu! Alas sielt! Joo, ihan kärkeys. Vaihto kielenkäyttö. 150 mikulle. Kämän. Viidestä mikä arvosana tolle vedolle? Tässä tuulee niin paljon. Otetaan rautaa enemmän ja vedetään vajaa swingi. Eli kutonen. Joo. Nämä takajalat. Vähän kyllä ohut. Ja riini reunalle. Dyni! Onko? 10 metriä lyhyt greenissä. Se oli vähän ohut ja mä vaan lyön sen tarpeeksi kovaa. Mä huomasin heti, niin up and downi taas haetaan tästä näin. Tähän kaartaa tuolta oikein vasemmalle, jos tonne asti sais sen. Sitten rullaa loput. Vähän liian kuuma. Mä en oo muuten kentästä puhunut yhtään. Siis tää on kuivaa. Tää on tosi jännää. Luulisin, että niinku talven jälkeen pelaat märää kentää, mutta tää on kuivaa. Tää on tosi hyvässä kunnossa kenttä. Mä luulen, että muuallakin ihan varmasti niinku greenit paljon paremmassa tikissä kuin viime vuonna. Että nyt ollaan niinku hoidettu. Ja se näkyy, kyllä. Ja pelilaadussakin. Jarru, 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 jarru. Oh. Hirveä riski, kun meni noin ohi. Niin paljon. Mulla on vähän vielä duunit. Se oli just sen pallon verran, mitä liikkuu. Se... No eipä mä kiiro. Jokainen idiotti voi tehdä sen tokaa kerran. Seiska, nyt se tuli. Eilen yli paarimpissa. Breaking 80, heti tähän kaaren alkuun, pitääkö vaihtaa englanniksi? Hello, welcome to Breaking 80. You know, like, go Finland, very good. We eat the makkara here, now at Snackery. This is Antti. Yes, very rally. Yes, my second name is Mr. Worldwide. Niin, kuten tiedätte, että Ysi on pelattu, eli kamera menee bagiin ja mä jatkan pelaamassa, mä tuun päivittää tulokset, mutta 18 ollaan nyt. Sellainen olokin. On hakattu olo. En mä tuo monta kestää. Nyt tää mun tuplalla, joka näyttää, kun mä tätä tähystän. Laitat siihen yhtään suolaa. 128. Yhdellä sanalla kuvaile. Nyt taas uudestaan. Okei, okay. Yhdellä sanalla. Mä en tiedä, haluuks mä kysyä sulta. Annetaan sun kuvaile yhdellä sanalla. Hieno peli, mut siinä oli kaksi. Mä lyön kas. Nyt on! Nyt se tekee sen holarin. Varapallo holari. Sulla on pari perää. Ai niin, sais kertoa. Vastatuulta on tässä. Vähän niinku sellainen olo, ihan rikki. Anna mennä. Tuulikon käännästä.
Maksihan tikä teille, vai onko se lyhyt? Se on lyhyt, se on lyhyt, vähän lyhyt. Okei, okay, se oli tosi kevyt. What club? Kase. 8-iron. 8-iron. Sulta ei make 2. Niin, mutta se oli siis tosi kevyt. Antti näyttää silti, miten rautainen kova pelaaja pystyy vaihdella arpoa ja silti vetää tiketillä. Tai sit se vetää vähän paksu. Erittäin paksu. No, se oli. Se oli joo, aika minttuu. Täälläkin on lunta vielä kuitenkin. Noin, toinen duppi. Ei saas nauraa. Kaksi duppia samaa väylä. Joo. Aika muttupuena. Mikä on Seppo? Seiska. Pamper rani. Alright. Mitäs se Antti nyt keksii? Joo, duffi vieläkin, mutta ei se mitään, se menee sinne asti. Se oli vähän parempi. Tässä on kolme lyötyä jo. Kolme. Ah, mä ymmärrän, sä yrität katsoa sitä meidän skabaa voittaa. Niin. Siis nyt on hyvässä kunnossa, greeni. Tavoite, ettei tehdä se nyt triplaputti. Aika kiva. Mikalla paari on ihan jees. Laitan nyt säkin säkki. Olisiko maistunut toi boki? Haluatko putti? Vittu, nyt mä tein tähän vikalle se tupla. Vedä ohi. Pitäisikö vetä ohi? Vaan. Kiitos. Cheers. Kiitos. Cheers. Ei mitään. Onko siellä läikyttänyt? Kauden aika haastepissä voitettu. Dodi, nyt ollaan täällä klubitalon terassilla ja tosiaankin ennen kuin kerrotaan tulokset, koska kaikki hyppää pois videolta ennen sitä. Kenttä on erittäin hyvässä kunnossa, varsinkin nuo greenit, suurin osa greeneistä. Tiedätte, että viime vuonna se oli iso ongelma monessa paikassa. Tällä kaudella ainakin tämä, miten tämä lähti käyntiin, että tänään aukesi päivä, niin ei muuta kuin peukkuu siitä, että kuinka hyvässä kunnossa. Ja iloisena odotan nähdä, niin kuin paljon noi kehittyy tosta, että mulla tulee tosi hyvä golfkausi. Antti, onko sinulla jotain tuloksia siellä? Miku veti 114. Mä arvasin sille 110 tulokseen, eli 4 lyöntiä meni ohi. 84. Eli Antti 84. 86 oli veikkaus. Paljon 96? 96 oli veikkaus. 12 lyöntiä ohi. Hallu. 82. 82. Meillä oli tiukka skaba. Oli. Oli. Siis meillä oli viimeisen väylän asti, me oltiin tasoissa Antti kanssa, että Antti laittoi showt. No, pitää mennä pelaa enemmän. Mä oon ihan väsynyt. Mä oon rikki. Ei jaksa lyödä noin monta lyöntiä kävellä samaan aikaan. Et pakko päästä nyt vaan pelaa. Joten nähdään ensi kerralla.